Tervehdys täältä minun retkiautostani. Mercedes-Benz farmariautostani. Mä lähdin nyt kalaa. Ja saanko mä tästä pakettiin, perukepakettiin nyt auki vai enkuttaan niin. Kävin vähän päivittämässä noita mun kalastusvälineitä tossa eilen Motonetissa ja itse asiassa Kärkkäisellä myös kävin. Kun ne siinä vierekkäin ovat tuolla Lahdessa, niin kävin. Bildemasta ostin tällaisen 12 euron todella huonolaatuisen kalastuspakin, koska mulla oli sellainen pieni pakki vaan, niin no pien toikin on, mutta alkoi vähän käymään pieneksi, niin ostin myös uuden virvelin, tollasen halpiksen. Mä esittelen kohta mä tässä teen, tossa on tällainen tuplaunisolmu, kuitusiima. Mä teen vähän tällaisen niinku perukkeen kirkkaasta siimasta. Mulla on tossa 30. Oliko tää 30? Joo. Vähän niinku perukesiimaa. Kirkasta. Mulla on tossa jigejä, niin tällaisen kirkkaan perukkeen tohon, ettei kalat häiriinny sitten, mutta laitetaan tohon nyt peruke ja mennään sitten tohon rantaan vähän sen, niin itikat on tullut perkeleen. Itikat on tosiaan jo tullut, ne on tullut. Menipäs tää kippuraiseksi tää siima tosta. Onpas jopa se meni vähän kyllä pilalle nyt, mutta tää on nyt vaan tällainen testikalastuskerta, että vähän testaillaan laitteiden toimivuutta, mutta kattokaa minkälaiseksi kippuraksi vetäisi toi siima tosta. Joo. No, ihan sama. Lähdetään tonne ulos. No niin. Lähdetään perkaamaan tätä eilistä kauppareissua. Tosiaan uuden virvelin ostin, tämmönen Avokela-sarja. Laitetaan toi tuohon. Eli tää on tällainen 2-tonninen pikkukela. Patriot Toxic TX2000 ahvenelle ja tässä tuli mukana kuitusiimat. Tää oli 15-nen kuitusiima. Sopivan ohut ja ostin sit myös ohuempaakin kuitusiimaa 10. Tässä on aika hyvä ahven vapa. Täällä on nyt joku paarma pyörii mun ympärillä. Joo, ihan hyvän oloinen virveli. 59,90 Motonetista. Vapa, siimat ja kela. Ja tosiaan Bildemasta 12 € pakki. Tää on tällainen tosi muovinen. Tuntuu, että tää lukko hajoaa tästä niinku ihan justiinsa. Mutta käydään nyt vähän läpi, että mitä mä tänne pakkiin nyt sitten ostin. Tossa on nyt siimassa kiinni tollanen jigi. Suippohäntänen. Sitten tosiaan tää siima, perukesiimaksi tämä. Ja tän varmaan vaihan jossain vaiheessa. Mä nyt heittelen tolla, mikä tossa oli virvelissä mukana toi siima. 15-nen siima. 12 näköjään ostin. Vihreätä siimaa. Tuolta näkyy. Ja nyt toi paarma saatana kohta se kuolee. Voi jumalautaa. Tulee naamalle pyörimään. Sitten kalapihdit Bildemasta. 5 vai 6 €. Ja sun jikipäitä 5 grammasia numero 2
paketti, sitten 7 grammasia numero 2. Sitten tossa on 7 grammasia numero 2 lisää ja tossa on koko 1 7 grammasia. Sitten Savage Gearin kirkkaisiin vesiin, koska Mökkijärvi on kirkasvetinen, lähes kalaton järvi. Kokeillaan. Tää on vähän nyt sellainen setti, että kokeillaan millä tulee ja tuleeko millään. Tällainen jigipää, tai siis jigisetti. Ja sitten Savage Gearin Gobster Shad. Myös kirkas vesisetti. Tällainen. Sitten ajattelin, että olisikohan tää hauelle. Yksi tällainen haukivaappu. Tää oli 3,90 makso. Tällainen tollasella leualla. Tossa on sitten toinen tollain jiki, mikä tossa virvelissä on nyt kiinni. Pää puuttuu siitä tietysti. Tämmönen. Sitten mä en muuten tajunnutkaan, että vissiin yhtä lukuun ottamatta ehkä kaikki vaaput, mitä ostin, 2, 4, 6, 7 vaappua, niin kaikki on jotain rätinävaappuja. No, olkoon. Sitten tällainen vaappu. Tää oli Abu Garcian jostain Tormentor. Abu Garcian Tormentor 3 setti Motonetista. Siinä tuli myös sitten tollanen hopea muikku. Ja sitten tuli vielä tällainen pikkutaimen vaappu. Sitten ostin parit syvässä menevät. Tällainen, no ihan kivan värinen. Sielläkin joku kuula on sisällä. Ja sitten vielä tällainen pienempi. On muuten itikoita. On itikoita. Jumalaitsi. Joo, syvässä menevä sekin tollanen pieni. Tai ei nyt kovin syvässä mene, mutta kuitenkin. Ja sitten tämmönen krominen muikku. Tommosella leualla. Tosiaan noita pikkulukkoja. 0 koko pikkulukkoja. Pikkulukkoja. Sitten tämmöstä Minnovia jigiä. Paketti. Nää on ollut parhaita jigejä, mitä mä olen käyttänyt. Fish Hunterin tää tällainen oranssi, valkomahainen oranssi pientä kimalletta tuolla. Täällä mä olen saanut parhaiten. Ja niitä, mä ostin 1 paketin lisää niitä, koska ne on mulle loppu. Niitä mukaillen sitten myös vähän saman tyylistä tällainen pienempi setti jigejä. Ja sit tossa on vielä tollanen kalajäljennös. Toinen pyrstöllä sitten. Niitä setti. Tällaiset tuli ostettua. Mullahan on mökillä sitten on vielä pakillinen, pikkupakillinen vanhoja jigejä. Se on sitten vähän sellainen sekametelisoppa se setti siellä, mutta tää tosiaan tää pakki on ihan naurettavan huono, tää Biltevan pakki, mutta jos sillä nyt vähän sais kuvia kanniskeltuu mukana, niin täällä pöllö huutaa koko aika tuolla. Se on huutanut jo 20 minuuttia tuolla. Joo. Tää kalapaikka nyt on joku
Tää on tällä uusi. Kohta toi paarma kuolee. Mä pidän huolen siitä. Mut tää on nyt tässä lähijärvellä. Tällainen joku kalapaikka, minkä löysin kartasta. Tää ei mikään kalapaikka ole. Siis tää on nyt vaan tällainen tien varressa, hiekkatien varressa. Tällainen pieni lahdenpoukama, matalaa, ihan matalaa. En mä tiedä, nyt parempaa paikkaa löytänyt just nyt. Tuossa on ehkä 500 metrin päässä toinen samantyyppinen, että auto menee ihan tosta niinku järven. Mulla on siis auto tossa. Tie menee tossa ja tässä on tällainen poukama. Niin vähän matkan päässä on samanlainen poukama. Niin jos ei tästä tuu mitään, tai siis, no ei tästä varmaan tuu mitään, en mä sitä, mutta jos ei tästä pysty yhtään heittämään, kun näyttää aika matalalta, niin siis toi pikku jiki. Toi on varmaan vähän liian painava kyllä toi noin, mikä mulla nyt on tossa noin. Tässä joku mikrojiki olla tai joku tällaiseen vetää. Tää nyt on tosi huono paikka, mutta mä nyt tulin vaan vähän uittaa noita uusia ja vähän testaa tuota virveliä, että miten tuolla lentää, että meneekö siimat sotkuun ja näin poispäin. Katsotaan. Ja jos siellä on kalastajia mun seuraajissa, niin kommentoikaa mitä mieltä olette mun uusista jigeistä ja vaapuista. Mitä mieltä? Ihan vaan rohkeasti kommentoimaan sinne, niin keskustellaan. Taitaa olla itse asiassa kela väärällä puolella. Piti tuossa oikein miettiä, että kummalla puolella mulla yleensä on. Ei kela, vaan siis toi kampi. Kampi Akselin Stefan. Eli mulla pitää olla kampi oikealla puolella. En tiedä, onko se niinku väärällä puolella oikeakätiselle vai oikealla puolella. Mutta mä veikkaan, että on ensimmäisellä heitolla pohjas. Saatana tot vitun paarmaa. Tää voi osaa olla ärsyttävä. Tähän kelautuu ihan miten sattuu tähän. Siellähän on jo hirveä solmu tuolla siimassa. Mites tähän on ihan solmus jo tää siima tässä. Täällä on jo solmu. Sitten tää kelautuu tänne. Tää kelautuu tänne. Miten näkyykö siima? Se kelautuu tonne tälle alueelle. Sitten täällä on jo solmu. Tämähän on ihan perseestä. Miksi tää on näin perseestä? Tää oli just se syy, minkä takia mä ostin uuden kelan. Koska vanha halpis kela tekee, no on tääkin nyt halpis, mutta tääkin kela tekee nyt ihan samaa juttua. Sen takia mä ostin uuden kelan, että se ei tekisi niin tää molemmille heitoille jo siimat aivan päin persettä. Joo. No niin, nyt on siimat sit sotkossa. Ei jumalauta, mikä paska. Pitääköhän palauttaa? Pitääköhän nyt tehdä sellainen homma, että palauttaa koko paskan. Mä en nimittäin tällaista hyväksy. Ei pysty edes heittelemään, niin se joka heitolla on siimat sotkus, niin eihän se nyt ole kovin hyvä juttu kyllä tää, että aivan vittu. Ei jumalauta, mikä paska. Just tehnyt perukkeet ja ei vittu. Onks tossa liikaa siimaa tossa?
Ei se kyllä siitä voi johtua, että on liikaa siimaa kelassa, että se kelaa sen tonne vittu ihan minne sattuu. Ei tässä ole mitään järkeä tässä hommassa. Ei vittu, ei jumalauta. En mä kyllä jaksa ruveta vaihtelemaan kuviakaan nyt tän takia. Joo, ei täällä. Siellä on nyt siellä on nyt 2 solmuakin. Joo. Nyt on 2 solmua. Ei jumalauta. Joo. On se hienoa. Hienoa hommaa. Tämähän on pahempi kuin se mun halpiskela. Ei siinä nyt näin paljon vittu solmuja tullut koko aika. Tää on nyt vielä niin vitun umpisolmu, ettei nyt oikein. Joo. Se on joka heitolla yksi uusi solmu tonne siimaan, niin on. Huippuvehkeitä on. On hyviä vehkeitä vittu. Vittu. Huhhuh. Joo. Eiköhän pistetä kamat pakettiin ja häntä koipien välissä vittu, ei tällaiset paska virveriltä hevon vittu. Täytyy sanoa, että Patriot Toxic on hyvin toxic. En suosittele. En tiedä mistä johtuu, että menee noin vitun solmuun koko ajan. Ei täällä pysty heittämään. Ihan koko ajan vittu siimat solmus. Tää on pahempi kuin se 20 euron toi Yasu, mikä mulla on. Maksaa 20 euroa vittu. Se on parempi. Se on parempi, joo. En tiedä. En tiedä, onko tossa niinku liikaa siimaa tossa kelas, kun se on ihan piripintaa täynnä siimaa toi kela. Et se niinku hyppää siitä niinku... En tiedä. Ohuempi siima, kyllä mun pitää toi 12 siima tohon vaihtaa. En mä aivan niinku nyt oli kyllä sellainen kalareissu, että ei oo tällaista kalareissua vittu ennen ollutkaan. Että alkaa laitteet vituttaa niinku saman tien noin paljon. No olihan toi heittopaikkakin tossa nyt ihan paskaa. Siinä nyt jaksaa olla enempää, mutta niinku ei jos niinku 4 heitolla on 3 solmua siimois, niin jossain on vika. Enkä mä nyt usko, että käyttäjässä on vika, kun ei tää nyt mun ensimmäinen kalastuskerta oo, että joo, sellainen paska. Oi vittu. Onks noin kaikki 2-tonniset tollasia, noin ei tuu mitään muuta kuin... Mulla on aina ollut sellaisia isompia niinku isoja keloi. Ei niissä siimat mene tolleen solmuun. Onks noin pikkukelat tollasia, että niissä aina siimat sotkus? Vai onko se sen takia, että siinä on liikaa siimaa? Mistä helvetistä toi johtuu, että siihen tulee tollainen solmu sinne? Rusettiin tonne. Mä en tiedä, vittu, ärsyttää. Kyllä minua ärsyttää tollaset paskat ärsyttää kyllä. Sit se kelaantuu sinne ihan vittu väärää paikkaa kelaantuu koko paska. Ja eihän, mä otan noin siimat helvettiin ja vaihan uudet siimat, niin se on tehtävä. No eikä mä nyt usko, että no. Onhan sen oltava jotenkin siimoihin liittyvä juttu, että joko siinä pikkukelassa on liian paksut siimat, tai sit sitä siimaa on liikaa siinä kelassa. Pakkohan se olla joku tollain juttu. Eihän niinku ole muuta vaihtoehtoa.
kommentoikaa, jos tiedätte, mikä aiheuttaa ton. Mut joka tapauksessa mä nyt vaihan tohon ne paremmat siimat. Juhannukseksi menen mökille ja mä sieltä tosiaan yritän löytää isoa ahventa. Onko siellä iso ahventa vai onko sieltä vaan pientä ahventa ja hemmetisti muikkuu. Se ei ole mikään kalastajaystävällinen järvi, et verkkokalastus, verkoilla sieltä saa, mutta joo. Nyt laitetaan uusi siima. Mä vaihan saman tien ton vanhan tehdassiiman pois. Laitan tän 12 sen kuitusiiman. Tätä tuntuu menevänkin ihan huomattavasti enemmän tonne Kelaan. Ja on tää huomattavasti ohuempaakin tää. Niin kuin huomattavasti ohuempaa. En tiedä paljon sitä nyt sit laittas. Nyt se alkaa mun mielestä olemaan sellainen, että siihen jää vähän tätä reunaa vielä. Onkohan siellä kuinka paljon vielä siimaa? 150 metriähän tossa on tossa kiekosta siimaa. Alkaako tääkin ole jo pohja näkyy jo tossa. No mä laitan nyt kaikki. Tää tulee vähän yli täyteen, mutta mä voin sit lyhennellä sitä, jos kun se ei pelaa. Niin sitten kun se ei pelaa. Niin. Mä en tiedä, onko tää solmittu tänne päähän täällä ihan viimeistä kierrosta. Sait kalankin. Maaston vihreä, hymerin vihreä, siima tietenkin. Mä kelaan tän nyt. Laitetaan tää tohon Kelan siiman lukkoutui. Noin. Siinä on varmasti vähän liikaa siimaa kyllä. Otetaan sit pois, kun todetaan, ettei sekään toimi. Mut siima on kyllä huomattavasti parempaa ja huomattavasti ohuempaa, vaikka tässä piti olla, minusta se oli 15-nen. Vai olisiko ollut 15-nen, mun mielestä kyllä oli. Mulla ei nyt ole kyllä sitä kuittia, mutta tää on 12, niin huomattavasti. Minusta sanoisin, että puolet ohuempaa, kun kädellä kokeilin, niin puolet ohuempaa. Tänne tuntuu menevän ihan älyttömästi siimaa. No 150 metriä. Ei kai siinä. Oliks mulla kaikki meni ne pihit? Pihit on tän etupenkin. Siiman katkomis jotkut kynsisakset tai jotkut sakset pitäisi olla vielä tuolla pakis. Noilla piheillä ei oikein katkota tot kuitusiimaa. En mä kyllä tiedä katkotaanko sitä kynsisaksillakaan sen paremmin. Jotkut sakset. Sitten sellainen pien puukko, joku, no kalastuspuukko nyt tietenkin, mutta pien mattoveitsi vaikka tai joku sellainen. Olisi hyvä olla. Toivotaan nyt, että Spiderwire on sitten parempaa. Tollanen. Tarkentaako tää? 12, 10,6 kiloa, 150 metriä ja väri on moss green, eli sammaleen vihreä. Long casting ja strong. Joo, eli kaikki myyntipuheet tietysti. Täällähän on kaiken maailman myyntipuheet. On sitä ja tätä ja on parasta ja sitä ja tätä. Noniin. Nyt uusi yritys, uudet siimat. Mä varmaan otan siitä jo ihan suosiolla vähän siimaa pois. En mä jaksa alkaa perukkeita solmimaan siihen. Ja sit heittää yhden heiton ja siimat solmus. Niin mä otan siitä nyt suosiolla vähän liikoi pois. Silleen, että ne siimat on sen puolan reunan niinku sisäpuolella. Että ne on samassa tasossa vaan silleen, että ne on vähän siellä niinku. Niin koitetaan uudestaan.
Voi sanoa, että itikoiden määrä on infernaalinen. Infernaalinen. Ei ole näin paljon ollut sitten vähän aikaa. Oikeesti näitä on aivan tautisesti näitä itikoita täällä. Huhhuh. Eihän tästä tuu mitään. Eihän tästä tuu mitään. Sitten pujotellaan siima. Nyt päästään perukkeen. Mä tulen nyt sieltä pakin pohjalta. Enää nakkisormilla saa näitä. 1, 2, 3 ja 5. Sitten pujotetaan tuolta lenkin takaa ja mitä vittua. Aha. Nyt kävi ekan kerran sillä lailla, että tää ei jostain syystä pitänyt toi meikäläisen solmu, mikä solmu toi nyt oli. Toi perukesolmu. Tiedä mikä helvetti siinä oli. 1, 2, 3 ja 5. Se on jostain syystä mennyt tuon. Huhhuh. Tää itikoitten määrä oikeesti. Mä en nyt oikein tiedä tästä kirkkaasta siimasta. Ei mulla ole tällaista siimaa ennen ollut, mikä tekee noin tommoista. Tämä. Et miksi se menee aina tälleen niinku kikkaralleen? Toi solmu on nyt ihan päin persettä, toi solmukin. En tiedä, vähän taitaa olla liian high-techia toi siima meikäläisen käyttöön. Mä en nyt oikein tiedä, että. Mihkäs mä nyt hävitin sen jiginkin? Se on tuolla. Niinku tässäkin oli tää. Oikeesti mulla menee hermo näitten itikoittenkaan. Näitä on nyt aivan liikaa. Näitä on nyt aivan liikaa. Pitääkin mökille ottaa ihan helvetisti hyttyssavui mukaan. Pitääkö ostaa tuolta vapaa-aikakomista hyttyssavu. Nimittäin sieltä saa ainoata toimivaa hyttyssavua. Niin offi-hyttyssavuille ei nykyään tee mitään. Sieltä vapaa-aikakomissa myydään sit saksalaista hyttyssavu. Niin se toimii. Se on hyvä. No niin. Nyt ois vehkeet jälleen kerran valmiina, niin katsotaan, että kuinka vituksi tässä hommat menee tällä kertaa. Mä en yhtään tiedä, miten näillä minnow jigeillä pitäisi. No niin, ei mennyt siimat sotkuu ainakaan ekalla heitolla.
Ei seurannut kalan kalaa. Ai niin, tuolla oli toi joku. Sinne on jäänyt pari kertaa kuva kiinni. En mä nyt tiedätkö, mä en nyt luota tähän. Mä en nyt luota tähän jikiin. Mä en osaa tällä nyt niinku kalastaa. Tää ei nyt niinku. Tää tulee tuolla kuin joku saatana risukeppi peräs, että ei se niinku oikein. Kun ei se ui mitenkään, niin se tuntuu niin oudolta tällaiselle amatöörille. Mä otan tosta nyt Abu Garcia, Tormentor. Tällainen. Tormentor vaappu. Tai joku rätinä vaappu. Hyvin täällä kyllä lentää tällaiset kevyetkin vaavut, niin hyvin lentää kyllä. Miksi ei tää oikein ui? Joo, kivasti lentää kyllä kevyet vaaputkin. Tällä vavalla, tällä kelalla ja tällä siimalla. Ei näy kyllä kalaa täällä mitään. Ei näy mitään kaloja. Pikkukalojakaan näyttää nyt, että. Hehe, kala. Päästy irti. Pikku ahvenen rääpäle. Tosi pieni. Hehe, Tormentor. Sillä tulee näköjään. Sillä näköjään tulee, joo. No nyt seuraa 4-5 pientä ahventa. Oli kyllä niin pieni ahveni, että ei paljon vaappua isompi olla. Katsotaan tuolta, kun tuolta mä oon saanut yhden hauan, vai 2 haukea. Tosin ne on ollut kyllä niin pieniä, että eipä niistä kyllä paljon ole jäänyt kerrottavaa, mutta kato, hauki. Hauki tulee. Sieltä se iski. Sieltä se iski. Ihan päästymässä irti. Päästyis nyt irti. Niilo ei, etsiä Niilo ei ole tässä. Noniin, päästy irti. Tormentor. Joo, oli se varmaan 500 grammaa. Voisiko kilo? En tiedä. Ehkä kilo. Joo. Tuskin oli kilo. Mut hei, kesän ensimmäinen kala. 1 pieni ahvenen nyky päästy irti heti. Se oli kyllä tosi pieni ahven. Sitten se oli sellainen sormen mittainen. Ja sitten hauki. Mä näin kun se hyökkäsi tuolta kiinni. Se oli tosi ihan just niinku valon kohdalla, niin näki. Kyllä se vilkkaasti ottaa kiinni, kun se tuolta potkaisee ja käy kiinni. Niin se on kyllä salaman nopea kala. No ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Ainakin tietää, että Tormentorilla saa ahventa ja haukea. Ja tuoltahan se tuli taas niin kuin viimeksikin se hauki.
tuolta oikeasta reunasta. Ja aika saman kokoinenkin kuin viime kesään, että ehkä pikkusen isompi oli kyllä nyt. Jospa sieltä joskus tulisi sellainen iso hauki. Mähän en ole ikinä saanut mitään isoa kalaa. Merkittävin kala, minkä mä olen saanut, on noin 1,5 kiloinen taimen. Kymijoelta. Joo, nyt ei ole siimat mennyt enää sotkuun. Nyt toimii. Nyt pelittää. Täytyy ottaa sen verran sanoja takaisin, että ihan hyvä setti. Ihan hyvä setti, että näköjään se oli siitäkin, että mulla oli todennäköisesti väärä määrä sitä siimaa, että on nämä ohuemmat siimat, mitkä mä nyt vaihoin, niin onhan nämä huomattavasti paremmat. Tää toimii paljon paremmin tää kombo. On kevyt ja näköjään kestää sellaisen kilon hauen ainakin. Onneksi ei purassut siimaa poikki hauki heti. Joo, pitäisköhän vaihtaa. Eihän sitä hyvää kuvaa tarvis vaihtaa pois, kun se millä on tullut, niin sillähän se kannattaa jatkaa. Mä haluan kokeilla tätä punasta. Jos täällä olisi vielä sellainen isähauki tulossa. Oiskohan? No ei kyllä tästä rannasta ole tulossa. Voin sen sanoa, että ei ole tulossa isoa haukea tästä, mutta en mä tiedä, mistä sitten tietää. Kyllähän se yllätyksiä aina. Raapii pohjaa. Onks tää niin syvällä uiva sitten? Onhan siinä tietysti aika iso se. Onhan tää leuka tietysti. Nyt jää varmaan pohjaa. Pitää kelailla hiljaa tätä. En muista oliko tää uppoava vai kelluva. Toivottavasti kelluva. On se kelluva. Joo. Joo, ei tää on vähän huono kun. Tää on vähän huono kun. Joo niin pohjasta. Tässä on sen verran matalaa ja tossa on kaikenlaista kivikkoa ja risukkoa tuolla pohjassa. Niin. Joo, hei hyvä kyllä. On se kyllä kiva, että saa aina jotain, niin se luo sellaista uskoa tähän harrastukseen, että on niinku mahdollista saada jotain. Et kyllä se ainakin kun, no nythän toi tuli vaapulla, mutta täytyy sanoa, että se kun mä vaihoin vaappuhommat jigihommiksi, niin mitähän toi niilaukko on, onks toi karhu? Niin kala on huomattavasti paremmin tullut, kun vaihoin jigihommiksi. Mitäs se niillä on nyt? Haukkuu tonne mettään. No, kuka siellä on? Kuka? No, missä? Kuka? Täällä on ollut karhuja nyt. Ei siellä nyt. Täällä on karhuja näkynyt nyt viime aikoina täällä näin, että ihan karhun pentuja ja tolleen. Tiedä johkuu tonnehan se nyt menee. En mäkö mitään ääniä tuolta kuule kyllä, että en sit tiedä. Niillä nyt haukkuu välillä milloinkin, että välillä se haukkuu niinku autolle, parkissa olevalle autolle ja ihan siis mille sattuu. Saattaa aikaa haukkua, mutta on se hyvä olla kuitenkin, että on koira, että haukkukoon nyt mille haukkuu, että
kunhan vähän vahtii. Joo, mun pitäisi tässä nyt lähteä mökille ihan viikon päästä. Sieltä tulee juhannus ja näin poispäin, mutta viikonloppuna ajattelin lähteä mökille ja olla siellä sitten siitä olisi niinku, mä ensi viikonloppuun lähden, niin siitä on viikko juhannukseen. Meillä on siellä sitten juhannusviikolla se maanmittauslaitoksen se viimeinen kokous, sit, missä saadaan ehkä jotain päivämääriä kuulemma. Niin mielenkiintoinen, sieltä tulee sitten video ja tulee sitten mökkivlogi, varmaan useampikin mökkivlogi tulee sitten peräkkäin, että vähän kalastushommia ja sitten mun pitäisi asentaa sinne sitten jääkaappi ja inverteri ja tällä saada niinku se mökki nyt semmoseen niinku sähköt sinne ja tai niinku, että siellä on jääkaapit ja systeemit, että se on niinku nythän se on sellainen, että siellä ei ole jääkaappia ja se on vähän semmoinen. Että kyllä jääkaappi tarvii olla mökillä, että ei siitä tule muuten mitään. Ja ei ole maakellaria enkä ole sinänsä kiinnostunut maakellarin tekemisestäkään. Että kyllä mä olisihan se tietysti hyvä olla, jos olisi oikein hyvä sellainen maakellari, mutta kyllä mä nyt noilla sähköhommilla, noilla litiumakuilla ja inverterillä ja tällaisia. Ja sitten kaasulaitteilla, niin kuin kaasuhommilla irti. Miten sä nyt syöt taas? Niin onko Niilolla jäänyt heinää hampaankoloa? Onko jäänyt heinää hampaankoloa? Ai kun Niilossakin on 1 000 000 itikka. Onko hampaankolossa? Niin, varmaan on. Katsotaan sitten kotona. Putsataan hampaan välit. Niin, otetaan se hammaslankaa Niilolle. Joo, otetaan vielä muutamat heitot Tormentorilla. Kyllähän tää taitaa mennä meikäläisen toistaiseksi ykkösvaapuksi tällainen pieni taimenen värinen rattle. Eli tässä on siis noita kuulia niin näyttäisi ainakin hauki tykkäävän ja ahvenkin. Että ja oon kyllä ihan tyytyväinen nyt tähän. Itikat saatana. Ihan tyytyväinen tähän virveliikiin. On kiva heittää, kevyt heittonen ja ei mennyt siimatkaan sotkuun. Huomenna lähden kaverin mökille, sieltä tulee kuhaa. Sieltä tulee sitten silleen kunnolla kuhaa. Se on sellainen kuhajärvi, että se on 2 minuuttia ja on 2 kuhaa jo samassa vaapussa. Että siellä on hyvä heitellä. On ihan tummavesinen järvi se niin katsotaan miten mun vaaput nyt ei ole ja jikit ei ole niin kuin sinne vesistöön suunniteltu, kun mulla on itselläni mökillä kirkasvetinen, niin mulla on silloin pääosin kirkasvetisiä vesi. No meikäläisen. Sieltä taas seurasi ahven. Vaapun kokoinen ahven. Kuka? Kyllähän siellä nyt joku on. Jokuhan siellä nyt on tuo. Ja meikäläinen ei nyt jää katsomaan, että mikä siellä metässä on, vaan meikäläinen puikuloi piiloa tästä ja eiköhän nämä tsembalot ollut nyt tällä kertaa tässä ennen kuin karhu hyökkää kimppuun, että niin.
Et sä täältä tuu. Ei tullut tänne. Ei. Mille helvetti se huutelee aina, kun haukkuu? Eihän tuolla... Ei tuolla mitään näe, mutta jotain se niillä on näkevinään siellä. No niin, hyppää. Tai sit se vaan esittää, kun se haluu pois. Niillä haluu pois täältä. Niin, se ei jaksa enää. Jotain tonne mettään haukkuu. Tuolla on tällainen tuulenkaato lahonnut puu tuolla noin, niin varmaan sille. Niillä on vähän psykoottinen. Niin. Se vaipuu psykoosiin monesti. Niin se saattaa nähdä ja kuulla omiaan. Ai niin, mähän otin mun tabletin mukaan, kun mun piti ladata teille uusi video. Mäpäs laitan nyt videon latautumaan, niin palataan asiaan. Tällainen itikoin. Minun söi jo monesta paikasta meikälän kutiaa ihan älyttömästi itikoista. En tiedä miksi, mutta aina on ollut näin. Lapsenakin niin muistan, niin jalat aivan, heti kun kesä tuli, itikat tuli, niin jalat oli aivan ruvella heti. Aivan sairasta. Että kutiaa. Mut joo, mä alan nyt lataamaan videoon, niin palataan asiaan.